sitten seuraavana tulee tämmönen kuin Crux Tenebris Belgiasta, perustettu 2019. Ensimmäisen pitkän tuotannon tekivät 2020. Tyyli on melodillista death metallia. Tähän nyt löytyy sitten, jos mietitään tähän, niin enemmänkin tuota jenkkipuolen melodillista death metallia ehkä. Mutta jos sanotaan suoraan, niin tämä löytyy tämä Last Supper, eli tämä niiden uusin tuotos on 31 minuuttia 10 biisiä, tosi nopeasti kuunneltu läpi. Ensinnäkin toi intro, Enter the Carousel, niin tosi hyvin semmoinen lähtö, semmoinen mielenkiintoinen, ja sitten kun se lähtee tuossa Carousel of the Dead tuossa biisissä, niin jumalauta se jytisee ja kunnolla. Tosin lövyn kansi oli itselläni, vähän epäilin, että tämä on nyt jotain, mitä nyt minä en mielelläni arvostele, enkä itsekään kuuntele grindcorea, luulin, mutta ei tämä ollutkaan. Tämä oli melodista death metallia ja semmoista keskinkertaista. Kolmas biisi Voices sitten kesti 3 minuuttia ja sama meininki. Tästä nyt yhdistellään. No, kaikki muut melodilliset death metal-bändit voisi mennä, mutta ei Göteborg, eli ei niin teknistä meininkiä, mutta tosin onhan tässä tietysti riffejä ja kitaransoittoja ja jotain soolojakin tietenkin, mutta en lähtisi tuonne Göteborgin Ruotsin puolelle ollenkaan, että jos melodillista death metal-bändiä etittää, niin näistä suomalaisista Blood Rot, Horcruxia tai sitten no miksei Insomniumkin jossain mielessä. Mutta siis oikeasti, jos miettii, niin neljäs biisi Leeches, erittäin hyvää melodillista death metallia tämä kyllä on. Ja suosittelen lämpimästi kuunnella biisin Lame Sol Frante. Semmoinen biisi, vitonen, se on ihan saatana hyvä. Mutta Last Supper itse, nimikkobiisi, siinä on vivahteita. Voisi sanoa, että siinä on 90-luvun, 2000-luvun melodista death metal vivahteita. Sitten taas Visitors, 7-biisi, niin se on jo tätä tämän päivän melodista death metallia. Että, tosin laulaja suoriutuu kyllä jokaista biisistä hyvin. 8-biisissä Feast. Tosin on sitten semmoista, niin kuin koko levyllä on semmoista tiettyä melodillista death metalli jyskettä, eli pistetään niin kuin kaasupohjassa ja blast beatia, niin perkele, että trumpali kyllä hakkaa, minkä kerkiä, ja soitto sitten on sen luokkasta, että en ole itse mikään musiikillinen ammattilainen, enkä voi sanoa, että meneekö nuotit kohille ja miten joku komppi tai joku riffi osuu, mutta tälleen kuulostaa ihan tämmöisen tavallisen tallukkaan musiikin, ehkä sanoisinko, aika laaja kuluttaja, sillä nimellä kai sitä voisi sanoa, suurkuluttaja, ihan toimiva sitten, niin kuin biisi, kuutosbiisi, 9-biisi Souls in the Design, erittäin loistavan kuulonen, ja sitten lopetusbiisi tuo Dark Skies, kyllä tästä täytyy sanoa tästä bändistä sen verran, että mitä nyt tästä nyt on, niin kuin kuuntelin tämän levyn, niin, ja mitä nyt on kuunnellut tässä näitä levyjä, sanoisinko, paljon näistä saa irti näistäkin bändeistä, mitä ei ole ennen kuullut. Mutta tosin tämäkin levy, niin tämä pystyy kuuntelemaan, ainakin sen vanhemman version, pystyy kuuntelemaan täysin tuolta netistä. Ja tästäkin voi sanoa, että ei ole kyllä, ainakaan ei nyt tule vastaan, ei ole
Facebookista heiltä löytyy sivi, että he on belgialainen melodinen death metal bändi ja etc. Mutta siis ei niin kuin haastattelu tai tämmöistä arvostelua ei ole vielä tehnyt, että minä olen taas niin kuin ensimmäinen näköjään. En tiedä, onko ensimmäinen koko maailmassa tällä hetkellä, joka on tekee tämä, mutta jos mun pitää nyt sanoa tämä bändi kokonaisuudessaan, niin tämä Krus Tenebris, niin kyllä tämä ihan melodillista death metallia on ja mielukasta, niin Last Supper, niin saa 3/5, näin.